Olla laho. Otahan nyt rupes kuvaamaan. Vetäisinkö ottaa? Otahan pintaa se. No tuli. Nää täällä pamataan Kato, nyt. täysiä. Kato! Kuinka silloin lähettiin? Mä pamataan tällä kuppassa. On liian pieni. Mikä tää? Vittu Niin. tuolla kun kamahtaa, niin onko kova kohta missään? Vittu kun tuohon järveen pysty menemään, kun sinne uppoo munia. Ei kun nyt perkele sormet yltä satana niska yritin, kun mä Ei. mittailin tälleen, niin vittu kun ei sormet kato kivuksi. Se on siimat poikki kun nää lyöt. Ei ehkä. Vetää väsyä, vittu kun hätä. Se Väsytä. vähän kääntymään Väsytä. ylöspäin. Mm. Ei vittu. Aika lauhkeet on nuo eväät. Lyönkö ottaa? Nyt kun tuolla on lähemmäs, nyt lyö. Nyt! Nosta vähän Nyt lyö! Ja. Joo, se on. Nyt ota niskasta kiinni. Se on ihan kuollut. Ota kiinni, hyvä mies, perkele! Mitä? No kato! Vittu mikä? Auki. No tuo on ihan ylivoimisesti iso, mitä mä oon eläessäni saanut. Voi vittu. Tuu.